Hervi. Hampaaton läski on syömässä täällä hykpissa. Ja makuna Amerikan pekoni. Ja hyk Palermon pepperoni. Ja tuossa minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmitin. Ruvetaanpa siitä taas pistämään palasiksi. Onpas kuumaa taas. Noin. Annetaanpas vähän blowjobia ensin, ettei nien pala. Aika hyvä tommonen pekoni ja pepperonin maku täältä tulee. Hyvin lihaisen maku. Ja juustoakin tässä ihan mukavasti. Hyvin rasvainen tämä kyllä on. Tämä ihan maukas kyllä. Taas nurkka palaa vähän purukumia, mutta ei se mitään. Pepperoni palat vähän kovia tuossa. Siinä on tommosia kuutioita. Ne olisi ehkä kannattanut siivuttaa. No, kyllä tämä ihan mukava aamupala. Tässä on kello vajaa 6 aamulla. Perjantai-aamu. Sinä kyllä voisi laittaa vielä täällä vähän tätä salakulit tähän laitilan dossolle soosia, niin sitä pistellä tänne vähän pientä potkuakin antamaan. Taas mukava soosin maku tuli.
Ja näin aamuisin mua ei yleensä en mennä ruoka maistua. Eikä se kun lapsenakaan ei tottunut tuota aamupaloja syömään. Niin. Tämmönen lihansa, niin vähän taitaa olla tuhtia aamupalaa, mutta ei se mitään. Tässä on kyllä ihan mukavasti on tätä lihaa pistetty. Kyllä tätä kansi testata, jos tykkää pekonista ja pepperonista. Niin. Jos tuo rasvaisuus ei haittaa. Ja tämä mun mielestä on parempaa kuin se skepa-versio. Pekonieläinhän aina toimii. Ei kyllä taas veke tiedä mitä menettää. Ja viimeinen pala. Taas se on vähän tämmönen sitkeä reuna. Sinne meni. Joo. Ihan maukasta oli. Minä annan tälle arvosanaksi peräti 4/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän niin punaista maitoa.
Tikipäs, höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.